päivään. Se on minä eli Allute tässä, tuttu kaveri täältä YouTubesta. Ja tosiaan mulla on yli 213 tilaajaa. Lämpimät kiitokset. 213 tilaajaa tällä hetkellä. Sekin on aika iso määrä. Näin koronaepidemiakin aikana mun tilaajamäärä kasvanut aivan saakutillista vauhtia. Ennen tätä koronatilannetta oli jopa päälle 100, tasan 100 tai ylikin 100 vähän se 101, 102 ennen kuin tämä koronatilanne alkoi. Mutta niin kuin ihan siis hurjaa vauhtia. Ja mä oon tossa huomannut, kun mä katson tota yhden mun lempitubettajan tota striimiä, mä en piti sanoa sen nimeä tässä ihan julkisesti, mutta yksi tossa kaveri vähän sen kehas mua, ja että mä voisin jatkaa samaan malliin, että tehkää niin, että tilatkaa mun kanava ja tälleen näin, niin että jos te haluatte tällaisia Alluteen hömpänpömppä juttuja taas, niin mitä se minä taas ikinäkään keksinkään. No mitään tommosia maiden juttuja ei välttämättä tule ollenkaan, mutta niinku semmosia näin kesän aikana, mutta niinku jotakin mitä ikinäkään tuleekaan, mutta ei semmosia mitään maiden juttuja eikä mitään semmoista, että jossakin kun kerran jotakin YouTubeen laitetaan jotakin videota, niin ei ihan mitä tahansa voi laittaa YouTubeen. Esimerkiksi se, että paljas pylly ja sitten sinne jälkeen niin näyttää perseensä kameraan, niin se voi laittaa YouTube hylkää sen. Mutta nimittäin mulla oli yksi ennen tätä koronatilannetta, mä tein semmoisen videon, joka YouTube hylkäsi, semmoinen risumiesrap. Niin siinä joo. Oli ehkä semmoinen projekti, että ei olisi kannattanut välttämättä tehdä koko projektiakaan, mutta se hylättiin saman tien, mutta kun mä heti painoin, että julkaisen, niin heti tälleen. Ja pari kaveria vähän kehasi aika negatiivisesti, mutta niin kuin joo. No, tällaisia pelivideoita ainakin tulee jatkossakin edelleen. Ja toivotan teille kaikille oikein hyvää kesää ja syökää jäätelöä ja pysykää terveinä ehdottomasti ja juokaa vettä tosi paljon. Siellä on niin saakutinmoinen keli tulla ulkona. Ei sillä enää paista, nyt sillä on pilvistä, mutta niin kuin juokaa tosi paljon vettä. Arvostaisin tosi paljon, koska siinä voi oikeasti tulla päänsärky aika helposti. Ja näin koronaepidemian aikana, niin pysykää terveitä totta kai. No, mitäs tässä enää paskajauhantaa enää jauhetaan, niin hyvää yötä kaikille.